No, lapsen oikeudet, niin ne on tietysti oman työn kannalta hyvin tärkeitä, mutta mä sanoisin sen, että lapsuus on sitä ihmisen, se on tärkeintä aikaa. Silloin tavallaan ihminen rakentaa sen oman persoonansa ja identiteettinsä ja se, miten ne lapsen oikeudet niin kuin toteutuu, niin sillä on merkitystä koko loppuelämällä. Että lapsuudella on valtava ja lapsen oikeuksessa se valtava niin kuin itseisarvo ja lapset ja tässä ja nyt, mutta sen lisäksi pitää niin kuin aina muistaa, että se hyvinvoinnin perusta ja ne lapsuuden olosuhteet niin kuin rakentaa koko sen ihmisen elämänkaaren ja se on niin kuin se perusta. Ja se, että se on, että jos me niinku ajatellaan ylipäätään niinku ihmisyyttä ja ihmisenä olemista ja ihmisen hyvinvoinnin tukemista, niin lapsista ja nuoresta huolehtiminen on se kaikista niinku tärkein tehtävä. No, taidehan on ihan hirveän tärkeä lapsen kasvulle ja kehitykselle, että se on voi sanoa semmoisen niinku luovuuden ja mielikuvituksen niin kuin lähde ja foorumi ja sitä kautta niin kuin lapsi niin kuin rakentaa sitä maailmaansa ja identiteettiä ja peilaa suhteessa niin kuin muihin ihmisiin ja ympäröivään yhteisöön ja yhteiskuntaan. Et kyllä ylipäätään niin kuin taiteen ja kulttuurin kautta niin se lapsen persoonallisuus ja identiteetti rakentuu, että ne on aivan semmoisia niin kuin perustavaa laatua olevia lapsen oikeuksia.